Kevät on tullut. Vaikka tämä maisema näyttää pilvisenä päivänä vähän harmaalta, niin joka puolella sirkuttaa lintuja. Vähän väliä pään yli lentää joku kaakattava hanhilauma tai kurjet huutaa tuolta jostain pellolta. On aivan älyttömän ihana kevätfiilis ja sormet oikein syyhyä, että pääsee tekemään puutarhassa kaikkea. Tällaisina kevätpäivinä on ihan parasta, kun pystyy haistamaan maan tuoksu ja alkaa pikkuhiljaa sulaa. Kun alkaa olla illat jo pikkuhiljaa hiukan valoisampia, ehtii iltaisinkin tehdä jotain pihalla. Silloin kun aurinko vihdoinkin paistaa, niin voi vaan hetkeksi istua aurinkoon ja kuunnella niitä lintuja, jotka sirkuttaa ympärillä ja sulkea silmät ja nauttia siitä, miten aurinko paistaa kasvoille. Ehkä ottaa kupillisen teetä ja tulla juomaan sen ulkona. Ja mä oonkin nyt tuonut teidät tänne mun kasvimaalle, joka on mun ehdottomasti yksi ihanimpia lempipaikkoja tässä meidän pihalla. Meidän piha on aika iso, se on hehtaarin tää koko tontti ja tää kasvimaa on siitä tällainen erillinen aidattu alue. En tarkkaan tiedä kuinka paljon tässä on kokoa, mutta tää on kuitenkin aika iso kasvimaa. Ja me ollaan jaettu tää tavallaan kahteen niin, että tuolla toisella puolella on tollaset kasvulavat. Osa niistä on nikkaroitu ihan alusta lähtien itse. Osa on esimerkiksi vanhoja ikkunankarmeja on käytetty materiaalina ja sitten on pari ostettuakin. Ja sitten tässä toisella puolella on enemmän sellaista vapaata kasvutilaa. On perunamaata ja maa-artisokkaa ja jotain semmoisia monivuotisiakin kasveja. Ja tää kevät on aina sellaista aikaa, kun mä olen todella innoissani puutarhahoidosta. Maa on vielä jäässä ja ei oikein mitään pääse kunnolla tekemään, kun luntakin on vielä maassa ja kaikkea, mutta silti vaan tänne pihalle on pakko päästä ja suunnitelmat on tosi suuret. Sitä miettii kaikkia ihan hullujakin juttuja, mitä haluaisi täällä puutarhassa tehdä. Mutta mä olen oppinut sen, että joka vuosi mulla käy se sama kaari, että ensin mä olen tosi innoissani, sitten kun se kesä siitä etenee, se into vähän laantuu ja sitten loppukesästä voi tuntuakin jo aika kuormittavalta, jos on haalinut itselleen vähän liikaa niitä puutarhaprojekteja ja vaikka sellaisia kasveja, jotka vaatii ihan kauheasti huolenpitoa. Ja nyt mä olenkin ajatellut, että tänä vuonna mä tekisin toisin. Mä olen päättänyt pitää eräänlaisen välivuoden tästä kasvimaasta. Ei niin, että mä en viljelisi täällä mitään, koska mä todellakin rakastan sitä, kun saa tiputtaa siemeniä multaan, kun saa nähdä, miten ne itää siellä mullasta ne pienet sirkkalehdet ja miten se kaikki kasvu muuttuu vihanneksiksi ja mitä kaikkea sinne on kylvänytkään. En aio jättää sitä kokonaan väliin, mutta mä olen vähän miettinyt, että mikä on siinä mun puutarhahoidossa se juttu, joka mua kaikkein eniten innostaa ja päättänyt vähän niin keskittyä enemmän siihen ja jättää niitä työläämpiä vaiheita vähemmälle. Esimerkiksi nyt kun tämä meidän kasvimaa on aika iso, niin tänä vuonna mä olen pohtinut, että mä voisin osan tästä tilasta, jota täällä on, voisin kylvää siihen kukkia. Niin sitten se sadonkorjuu, joka niin ihanaa kuin onkin, niin joskus on myös aika työlästä, niin se puoli jäisi sitten vähemmälle. Ja moniin paikkoihin mä ajattelin kylvää jotain sellaisia maanparannuskasveja, sellaisia, jotka sitoo typpeä maahan. Niin että vaikka se maa lepää, niin samalla siinä voi kasvattaa jotain sellaista, mikä ehkä kukkii, se näyttää kivalta ja se on hyväksi sille maalle. Kasvithan vaatii ihan hirveästi kastelua, varsinkin jos on kuuma, helteinen kesä, mitä nyt on tässä viime vuosina aika usein ollut. Ja meidän kasvimaalla se on käytännössä tarkoittanut sellaista vähintään puolen tunnin kastelusessiota joka ilta.
Ja sellaiseen ei välttämättä aina olisi aikaa. Ja silloin jos on jo kylvänyt ne kaikki vihannekset sinne, niin se tuntuu vähän... Mun on vaikea, että mä sitten jättäisin ne vaan oman onnensa nojaan. Siinä vaiheessa, kun mä oon nähnyt tosi paljon vaivaa niiden kylvön suhteen ja varjellut niitä pieniä taimia, että se, että mä sitten kesken kesää jotenkin luovuttaisin ja lakkaisin kastelemasta, niin se ei tunnu järkevältä eikä oikein luontevalta. Mä muutenkin mietin, että harrastusten suhteen kannattaisi olla aika tarkkana, että tekeekö niitä vielä siitä syystä, mistä on alun perin lähtenyt sitä tekemään, eli niin kuin innostuksesta ja siitä nautinnosta, mitä niistä saa, ettei niistä harrastuksista tulisi sitten semmoisia jotain työläitä kiviriippoja. Niin kuin tällaisessa isolla pihalla ja tämä nyt ei ole maatila siinä mielessä, että täällä ei ole mitään varsinaista maanviljelystoimintaa ollut pitkään aikaa, mutta kuitenkin vanhassa talossa maalla helposti näistä harrasteista voi tulla vähän työläitä. Ja tänä kesänä mä haluaisin lisää aikaa sellaista kaikkea luovaa suunnittelua ja perustustyötä varten. Mä oon esimerkiksi monta vuotta ollut mielessä kaikkia yksityiskohtia tänne pihalle, jotka on aika sellaisia, vaatii kaivamista ja vaatii vähän raivaamista. Ja niille ei ole koskaan oikein ollut aikaa, koska tää kasvimaa vie niin ison osan siitä kesästä. Siinä helposti sitten jää sellaiset haaveet syrjään, kun tekee vaan niitä rutiinijuttuja, kastelee kasvimaata ja leikkaa ruohoa. Mutta tänä kesänä mä aion keskittyä kaikkiin sellaisiin juttuihin, mitkä on jäänyt näiden rutiinien alle. Tämä on muuten aivan ihanaa tulla tänne kasvimaalle talven jälkeen. Täällä on vielä puolet maasta lumen peitossa, mutta joissakin kohdin näkyy, miten sieltä puskee jo jotain pieniä taimenalkuja. Tuonne esimerkiksi on unohtunut jotain sipuleita viime syksynä ja sieltä ne nousee maan alta. Monivuotisten kasvien versot nousee jo, vaikka hädin tuskin maa on paljastunut lumen alta. Tämä on muuten se vaarallinen vaihe keväässä. Just tää into, tää ulkona olemisen ihanuus. On todella vaikea hillitä itseään ja olla kylvämättä liikaa. Joten katsotaan, miten mun käy tämän mun lupaukseni kanssa. Mutta kyllä mä uskon, että tästä ihan hyvä tulee. Pieni viljelyala ja loput sitten jotain helppoa, mikä tuottaa vaan iloa silmällä. Viime syksyllähän mä tonne yhteen laatikkoon kylvin tai istutin tulppaaneita. Ja niitä tässä odotan aika innolla, että minkälaisia sieltä nousee. Sitähän ei ikinä muista, että mitä on tullut syksyllä istutettua. Jotain narsisseja tai muuta, tai mitä on mihinkin kylvänyt. Sieltä tulee aina pieniä yllätyksiä. Tämä kasvimaa on myös sellainen paikka, johon mä kesällä usein tuun vaan istuskelemaan. Mä otan tuolin ja istun siinä ja katselen kaikkea, mikä kasvaa ja kuuntelen lintuja. Tässä on yksi linnunpönttö, tai oikeastaan muutama linnunpönttö näissä lähipuissa. Katselen, mitä ne linnut touhuaa ja istun vaan ihan hiljaa ja katselen niitä mun viljelyksiäni ja nautin olostani. Joskus otan aamupalaa mukaan, pillisen teetä ja istuskelen. Joten tää on paljon enemmän kuin mikään ruoan kasvatuspaikka. Ja sitä sellaista hyvää mieltä ja nautinnollisuutta ja iloa mä haluan korostaa tässä paikassa niin, ettei tää ikinä muuttuisi sellaiseksi liian työlääksi. Että tämän tarkoitus olisi pelkästään vaan kasvattaa ruokaa. Mä en malta odottaa sitä, että tulee kunnolla kevät ja täällä vihertää ja mä pääsen näyttämään teille, miltä tää paikka näyttää silloin, kun täällä on oikeasti kasvuvauhdissa. Mutta nyt mä haluaisin tietää, että onko sulla kasvimaata, minkälaisia ajatuksia sulla on sen viljelemisestä. Kiitos taas kun katsoit videon. Muista pitää huolta itsestäsi ja olla itsellesi kiva. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!